Onko hinta pompsahtanut? Mustikka vanilma. No, prismansa kalliit hinnat. Ei saatana. Karpalo vinikin. 23,9. Persikka 18,19. Joo. Sehän pelaa Soodastreamin maku. Hentti. Pistetäänkö kiljukkäämä? Powerhiiva. Tai salamahiiva. 8 kiloa 4 päivässä. En tiedä. 6 kiloa. 24 tunnissa. No, saakaan hyvä. Sais kunnon kännit. Ei vaatisikö. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin tältä Prismasta.